No niin, alkaa niin sanottu viimeistelyleiri. Oho, linloo. Mitä tää nyt on sit? Onks tää kyrkslättiä vai? Toi on uusi. Toi pärnälimppaa helvetin hyvä. Joo, ei, no, kuskeilla ei haittaa jos tota ottaa. Niin. Täällä mennään nyt vaan 2 miehen voimin valmisteluleirillä tähän kohtaan. Niin, kaikki ei pysty lähteä perjantaisin, kun on sitä seurakunnallista ohjelmaa ja Niin. kirkollista. Se on Espoossa, sitä on perjantaisin, kun meillä on tuolla kotiseudulla vaan sunnuntaisin enimmäkseen se kirkollinen. Ei saa kaikki muutakin jukerillista. Niin on. Joo, mutta tästä se lähtee. 30 on rinkkojen paino, että siinä on hyvä reenipaino. No niin, osallistujat. Sininen reitti on löytynyt. Rinkkojen painot oli 31 kilon paikkeilla, vähän runsas kummallakin. Tällä koen mielessä. Otetaanko tommoset tukit tosta vielä olkapäälle kummallakin? Kuitastaa sitten. Menee. Ei tää muuten tää viimeistelyleiri miksikään tuu, jos koko ajan vaan taukoo pidellä. Puu pitää kallioon pystyssä. Katoppa Raimo, millaisia jästipääpuita täällä on. Niin jo. Niin jo. Ja pakko kasvaa tosaasikko. Tämäkin saatana haapa, niin se on mennyt. Ei se mikään haapa. Lehmus. Onne se on kääntynyt. Se muuten on haapa. Mut katosko tossa on. Se on ollut kiveensä kiinni, mutta nyt se ei ole. Onko se silloin vaan kiinni, kun tuulee? En tiedä. Aika amelo siinä on kyljessä, mutta iso on puu ja hyvin tuntuu toimeen tuleva. Ei muuta kuin sahalla juuresta poikki. Nämä ekat reissut on pahoja, kun täytyy. Johan sitä kilometri tultiin. Niin, ottaa heti alkuun nivelillä. Ei meidän nivelet oikein lähtee sillä vielä niin sanottuun liukuun. Nuotiopaikka melkein näkyy jo, mutta aina täytyy matkalla ottaa vähän nivellääkin. Kyllä se on liian tosi. Pistä se palautusjuoman viereen siitä. Palautusjuoman viereen marsmatka. Se piti telttaa ruveta pystyttää, mutta Jere huomasi, että siis ei hänellä ole siis mitkään alkoholin vimma. Ei alkoholin vimmaa ole, mutta semmoinen ohjeistava Montsero. Siis niin, sillä isävainaanikin sanoi aina, että rauhoitu poika, otetaan neuvoa antavat ensin. Niin. Joo, tää nykyinen sukupolvi lukuu ohjeistamista. Tähän meille leiri tulee. No niin, perinteinen Vääpelin iltauinti tietty. Ja pelastusköysi mukana. On niin helvetin liukas kallio. Ota tää ja meet tän avulla sinne jo. Ehkä se on ihan hyvä. Ei ju. Se on melko sliperi. Sulla saattaa olla pershahalossa vähän jotain. No niin. Verisliperi. Jaha, ei musta ei tarvikaan hakea. Oliko verisliperi? Oli kyllä aika sliperi. Joo, tässä on nyt tämmönen tekniikka, että Jere vedetään tällä köydellä ylös tuolta, kun ei se pääse muuten, kun se on niin liukas. No joskus vähän paremminkin. Nyt kun se on niin AK-47 Hei joo. Täällä on muuten täällä tässä niin kamerassa. Tässä pitäisi olla joku yökuva. Olen mies. Ei koskaan tapahdu mitään. No kyllä sulla aika lailla on tapahtunut. Persaahalo on täynnä vittu sammalta. Mä näin kun sä liuuit tosta noin. Onnettomuuksien edelläkävijä selvisi tämänkin päivän. Ei millään. Joo. Täällä on edelleen komea meininki. Vääpeli ja Raimo Juhan viettää iltaa. Majuuria ei tietysti ole näkynyt eikä ole edes kuulunut. Hän ei enää välitä meistä. En ole koskaan luottanut upseeristoon. Sama. No niin, hyvää huomenta Suomi. Miehistö on herännyt täällä linnut kiusaa toisia, kun on hirviä rääkynyt.
Kovea aamu Linloossa. En tiedä. Ihmiset ei ole kyllä vähentynyt täällä. Täällä yksi meklari saatana touhuu teltan. Ei kun minkä tuo. Mikä sulla on menossa täällä? Tähän tämmöiseen ihan varayöpymys siellä. pieni pötköttely. Pelkääksä sä joku mikseli tulee leiriin, että sä ajaudut niinku Mieron tie. ulkoruokintaan? Jee, mä sitä No varten. joo, noi helsinkiläiset, ne on vähän semmosia saatana. Mä otan etuvartioaseman tästä teltan vierestä sillä lailla, että noi hesalaiset vegaanit yrittää hyökkäillä parsakalikeittojen kanssa. Niin mä oon tässä niinku mä puolustan heti. Väpli hoitaa, väpli hoitaa. Vääpeli tekikin itselleen tommosen pienen aamuasumuksen. Aamu elbauspaikka. Joo. Tohonhan nyt olisi matkaa ollut kuitenkin noin. No, tässä kuitenkin niinku ihan eri tavalla pystyy elpaamaan. Että sä niinku Enkä mä nyt sanoisi, että pystyy elpaamaan, mutta ehkä toi on toi sikarin polttopaikka. puhdas ilma tästä virtaa läpi, että vittu tässä on ihmisen helppo hengittää. Vähän Se on ihmisen helppo hengittää. Niin. Mitä helvettiä toi sikari siinä sitten on? No se on, mä näytän noille hesalaisille vegaaneille, että mä oon etuvartioasemassa, tänne ei kannata tulla. Porukkaa sieltä taas tulee. Se mennään se reitti varmaan, tiiäksä, tosta kalliolta. Ei. Are you from Hesa? Vegan? Not here. Don't come here. Mä osaa sitä saatana käyttää, niin mä pistän sormen eteen tuohon. Plurraaksä? Plurraa. Ei Tänne ei kaivata saatana yhtään hesalaista vegaania. Yhteen saalaista vikaa. Etuvartioasemat on tässä. Nämä pidetään, tästä ei tule yhtään. Sillä kai. Jumalauta, tätä ei kauhean usein käy. Jere alkaa ottaa vähän rajatonta riusketusta. Joo. Hetkinen. Mun piti sanoa just, että ei pysty kuvaa enempää, mutta kyllä mä nyt pystynkin, kun se on pistänytkin tommosen. Ei tarvitse plurrata. Hänellä on kyljessä rajaton, mutta Linloon etuvartioasema huilaa nyt hetken aikaa. joo, sillä kai. Vahtivuorosta pidetään kiinni. Tähän turha koittaa yhdenkä vegaanin tulla. Nakkipellettävässä. Nimittäin multakin puuttuu housut vallan täällä jalasta. Lehtinen, ei jumalauta! Mun on pakko pistää sormi tohon vielä. No niin. Ei mitään kikkeleitä täällä ei. Joo, ja taas. Ei muuta kuin leikkaukseen. Hienoja pilvejä on. Ruoan laittoa se tässä. Nämä viimeistelyleirit, nää on ankaria. Nää on rajuja. Chillai kai. Chillai. Mikä solmu? Stopperi. Hyvä. Eilen kun tää liukui tosta niin nätisti tuonne. Se pershahmo on ihan täynnä. Sama paikka. Krahnutetaan koko ajan sama paikka. No, joo. Tää meni tossa. Onko sulla periaatteessa sun pershahmon muoto? Ei siis, kato kuin paljon pieniä kaloja siellä. Näetkö? Mä mene sinne! Jere! Ei tää mikään. Paskaa. Sitten on hyvä kävelyreitti. Tää oli ehtoolla lämpöä. Aivan paljon noi pikkukalat innostuu, kun sun persahalo. Ihan varmaan mä jätin silmat siihen. Mä tuun kävelle. Älä tuu. Onks se niin liukas vai? On se niin vittu liukas. Wow! On se muuten vähän liukas. Ei! Vittu saatana! Oi perkele! Ehtoolla oli lämpimä olosuhteet, mutta tääkin saatava lämpimä. Vitu hyvää vettä äkkiä rattava saatana! Osaaks mä edes uida?
rupesin puntsiin, että osaaks mä edes uida. No eihän mä mitään vittu osaa. Jalat pohjaan ja käveletään. Ei mä pysty osaa. Ei pysty. Ei vittu on helppoa. Ei pääse. On muuten luikas tää. Siinä on. Saatan alle. Tätä railoa pitkin pääsee. Wow. Ei saatana. Pistäpä toi kouraan toisaan. No niin, miehistö lähtee hakemaan kolmatta jäsentä, vaikka se nyt itsekin tänne osaisi, mutta nyt se haetaan. Ja jotain vähän muutakin. Grafton! No niin. On urheilu. Joo. Good dog. Urheilullinen. Mitä sä? Sähän on nyt jotain. Skudda. Good dog. Siinä on kaikki vai? Ja nu i Skärgården. Hesa Skärgården. Kursla. Terisse Lotta Pekans. Pekan pitää. Hyvää päivää. Grafton. Tuossa on teille kylmä Kanadas puita. Joo. No niin. Kun raskasta. Eikä. Vähän Mikkeli. Ihanaa. Jos sä jos mä sanon, että tee joku solmu, niin minkä sä teet? Niin Tuon perhosen, koska niin mä epäilen, osaan. että sä teet niinku tämmösen. Eiks niin? Vai minkä sä tekisit, jos mä... No niin, joo okei, sä oot Salmi. Joo, Eisenhower. Joo. Arvasin. No niin. No niin, teepä se. Eisenhower liukuu no niin, vaan mennään takaisin tähän stoppersoluun. Puretaan Eisenhower. Pura Eisenhower. No niin, ja pistolero. Perkele, kun sun täytyy... Joo. No haluatko sä tehdä Ei. vasemmalla? No niin. Olla siinä. Ja pistä tänne näin. Noin. Sitten otat tämän täältä ja meet tästä yli. Että sulle tulee tämmönen, teet tähän väkisin siitä tämmönen risti. Yes. Just. Ja sit sä otat taas sen täältä. Noin. Ja sit sä tuolta. Levittää sormia. Vie pientä sormea ylös ja alas. Mari Rantasila auringossa. Ja saat tota mielikuvaa, vaikka sä olet nyt kovin koittaa. No niin, hyvä osallistuja. Nyt pidät siitä kiinni ja otat fingerit pois sieltä ja teet siitä tällaisen. Katso! Hyvä mikseli! No niin, no. Eli tää on tästä lähtien Rantasila. Tämä on... Ei se oo stopperi enää, se on Rantasila. Sitten. Ihan sama. Jäsän biisi. Tää Rantasila vaan. Laula vähän sitä. Kunhan nyt vaan osaat sen. Älä tule paha Mari, tule hyvä Mari. Lehtinen. Minkä takia sä et osallistu tähän koulutukseen? Mulla on tää Sehän on helvetin hyvä. Anna mä katson. Siinä on nyt 3. Sulla on pidempi pää siellä. Niin on. Mä ajattelin 5 senttiä, mutta tää on ihan hyvä. Ei oo mitään ongelmaa. Jes. Onko se oikein muu? On oikein. Nyt te. Mun penisrengas on valmis. Joo. Sulla on useampi kierros siinä. Niin. Järjellä on 3 kierrosta. Niin on, mutta Warfare. nyt Warfare, kato, nyt sä löysäät tätä. Syönnä. Se järjestys Skärgården. Koska niitä on tässä Näin. double. Niin kato, nyt me teemme saman kuin Jerelle, eli nyt työnnät täältä sillä, että saat sen löysättyä. Pidät sen 5 senttiä kuitenkin siinä koko aika. 3 Semmonen senttiä. kikkelimitta. Pidät sä. Eli 3. Mä en tohon puutu sit taas kuinkaan yhtään. Tätä ei pysty enää löysyttämään. Nyt mulla on enää 2 senttiä täällä.
No se on niinku Se on helvetin. kylmän veteen jälkeen. Ei se mitään, vaikka siinä on, mutta se on ehkä vähän, niin nyt kun sulla on se, niin nyt sä otat, kun saiko se löysytettyä sitä? Päivän aikana semmosen niin kun, että Kaisa yrittää saada edelleen hänelle semmoista niin täysin omaa huonetta jostain. Okay. Johonkin ne on menossa, lapset on niin jossain vähän kauempana huone. Niin mihin se sun mielestä johtaa? Noin pojat. Täytyy sanoa heti tässä niin suorilta, että te ette ole parhaimmat mahdolliset oppilaat. Olen oppilas Lehtinen. Olen nauttinut riittävästi eliksiirejä. Mikä oppilas Salmella siellä nyt on menossa? Pastillia. Oppilas Salmi ottaa pastillin. Olemme täysin valmiita. Te niinku näytätte vittu kiipeilijöiltä, mutta et ole henkisesti sitä yhtään. No niin, tiks kiinni. Opettajalle jumalautti pastillia suuhun. Niin kyllä se siitä. Niin, ottaako rehtori pastillia? Mennään nyt sit kokeilemaan. Kvafton, niin. Helsingin från Lindholm. Oh yeah. Joo. Sä oot täällä tämmöisellä niinku viimeistelyllä hetkellä. Du ska kämpa vi ska ge allt det vi har. Who are that? Siderman. Mikseli? Kyllä tässä niinku joku olisi semmoinen. Joo. No, mutta yleensä tää on nyt vähän tällaista, mutta ei siinä chikaarisuus. No niin, miksei? Joku tässä olisi mukava olla semmoinen Niinku tarkoitat niinku vielä rintavaljasta vai? joku semmoinen tai mikä mä tietäisin, että se on. Tuntuuko sulta paremmalta, jos mä järjestän sulle, että se menee vielä olkapäitten yli ja sit sun kiinnityspiste on ehkä tässä kohtaa? En mä sitä tiedä, mutta mä muistan. Mä huomannut ottaa meidän, mulla on kotona kyllä semmonen, että kahvanko, miten se tuntui sit. Ei sitä tarvi syöttää yhtään. Pistät käden sinne pyllyyn vaan. Niin, ei sitä tarvi yhtään, älä syötä sitä. Se antaa kyllä, kun sä niin. Joku semmonen, kato, mistä nyt tässä tietäis, että jos mä sählään tuon satanan kahvan kanssa, niin sit mä en kumminkaan mene ihan alas saakka. No odota, tehdään semmonen. Niin. Mä teen semmonen. Tosi hyvä meininki. Mä annan täältä nyt löysiä. Kato, kun se on se sun juttu, se köysi. Tää on vaan turvana tää mun. Ota tämä köysi niin sinne pyllyyn. Jes, sinne. Se on se mitä sä lasket. Mitä pitkin sä lasket nyt. No niin. Mut tää tulee nyt veemäisesti tähän. Joo, mutta no, hetkinen, ota se irti ja ota se irti vaan ja käännä toiselle puolelle. Niin se on sun siinä valjaissa, niin kato, tällähän ei saisi tehdä. Niin käännä se toiselle puolelle. Niin sit se ei ole niin. Just noin. Eikö se ole nyt sulla helpompi? Joo. Yes. Tähän. Mitä? Jännittää aika lailla. Annahan mennä. Älä hinnaa sitä, älä. Tiputa se takaisin siihen väliin. Ja ota sitten narusta, mikä lähtee sinne sun kohti polveen, niin ota siitä kiinni. Siitä. Ei. Se on väärä. Eikö oo? Tämän köyden hännästä. Tämä. Tästä. Niin, missä se on? Tää. No niin, eli se on se. No niin, sit se on se. Sit vaan pistät sen pyllyyn sen käden. Tää on vaan varmistusköysi tää toinen. Tää on harmittavaa nyt, kun se on saman värinen. Olisi tarvinnut Jeren käskeä tuoda eri värinen siihen. Tää menee veemäistä ton kahvan. No mutta älä silti, nyt väärinpäin. Otat alapuolelta siitä köydestä sieltä ja pistä se taskuun. Älä välitä tästä, anna olla tänne. Okay. No niin, ja sitten annat mennä. Saat. Ei tässä kannata haukata isoa kakkua kerralla. Niin.
kyllä mitään kevyt. Kyllä se sit kun sä harjoittelet sen tarpeeksi, niin se on ihan lepposaa touhua. Kannattaa mennä tällä 20 senttiä korkeintaan kerralla. Niin ja jos sä nyt heti koitit sitä D-block-järjestelmää, niin sehän on hyvä, että nousukahvallahan toi onnistuu hemmetin kivasti, mutta nyt sä koitit heti niinku vaihtoehtoista järjestelmää. Se oli pakko, kun kiipeilijäystäväni Mikko ei jättänyt sitä mulle. Ei mulla ollut Mä olin nousukahvaa. heti kato saatana. Joo, vittu 2 sulla vielä. Ei mulla nousukahvaa ollut. Ei ollutko täällä? Oli leiristä lähtee se kyllä. Niin. Ne on täällä ylhäällä nyt. Älä huuda siellä. Nousukahvat pidetään ylhäällä ja laskukahvat alhaalla. Niin jo. Vai pitäisikö päinvastoin, että laskukahvat pidetään ylhäällä ja ylöskahvat alhaalla? On siinäkin joku logiikka. Ja muuten harvivaisen vittumaisen raskaaksi menee, mitä lähemmäksi tätä kulmaa tullaan. Tuupa ylös sieltä jo, niin pidetään pieni välitunti tässä. Mennään tää Mistä sä muuten nousen oluen löysit? Tää 5 metriä nousua ei oo mitään verrattuna tähän satana kynnyksen ylitykseen. Joo. Tää vie ihan vituusti voimia tästä mennä 5 senttiä aina kerralla. Se kun ei saa saatana jalkaa, mä luulen, että mun täytyy heittää kyljelleen tähän. Otapa, mä tiputan sulle nousukahvan, koita helpottaa. Mutta tää on vähän huonoa, miksi se on tossa ja se on tajuissa. Niin tässä, eli pistetään tämä nousukahva tähän miksan ja tästähän me periaatteessa vedettäisiin. Mutta ei vedetäkään, vaan ohjataan se täältä väkipyörän kautta toiseen väkipyörään, mikä on meillä tässä näin kiinni. Ja nyt me vedetäänkin tästä. Meneekin voima 1-3. Pienemmällä voimalla vedettyä mikseliä. Voima meni 1-3. Nyt mikseli voisi... Se tarraa siihen köyteen kiinni. Niin kato, kun se tarraa kiinni. Tässä niinku... Eli tää ei nyt sit Otapas tämä siihen väliin siihen. Nyt niin pistä tämän. Mitä jos heiluisit sillä lailla vähän vähemmän, kun toi rotko on tuossa reunalla? Ihan just. Rotko on reunalla. No, miten tää menisi tähän nyt? Että se on suu oikein. Miten se äskirjaan tehtiin ja missä kädessä pidetään, mihin päin reikää osoittaa? Hyvä Mikko, hyvä. Mutta Yes, nyt ja kun mähän on... Niin, ja täällä on kiinnityspiste. Just! Hyvä mikseli! Vittu aivan oikein, aivan oikein. No niin, kun sä osaat sen, niin otetaan tämä irti ja avaamme tämän solmun tästä näin. Voi. Täällä meni Aika nojailemaan. piukka, se on mun tekemä 8 siihen. Joo, se on sun tekemä 8. Tämä voi päättyä vielä katastrofi. Ei, tässä on mitään. Miksi sä avaat sen? No, sen takia, Annatko sä mennä sen sukkana läpi tosta? Miksi se liitetään nyt? Vittu on saatana suolet ja veret pisin kallion seinään. Mikselillä vai? Niin. Sieni rulla riittää Tuossa on nyt toi. Sä et saa laskeutua nyt tietenkään. Älä mene nyt, älä pidä kiinni. Pistä se tohon noin kiinni. No ja sit sä tietenkin kiinnittäydyt tohon myös. Ei jumalauta, kun se... No niin, nyt sä voit pikkasen veivat. Siis ihan vähän veivat, niin. Ja muistatko, että... tästä ei. Noin. Nyt kun meidän pitäisi nostaa sinua ylös, sä oot siellä tajuttomuudessa, niin me revitäänkin tästä. Mutta tämä repii, mutta se käy täältä väkipyörän kautta, mikä ei anna periksi, ja käy taas väkipyörän kautta, niin mä saan hyvin pikkiriikkisellä voimalla sua tästä. Mä menen kauemmaksi. Hei rehtori, No okei. ennen välituntia, niin voitko kertoa mulle, miksi sä otit sen sulkkarin tosta köyden päästä pois? Miksi se täytyy saada pois? Mistä? Äsken hirveä härdelli oli ottaa pois toi. Niin siinä oli 8 solmu siinä, kun ei siinä tarvita 8 solmua. Niin. Juu, mutta nyt vedetään... Joo, ja oppilas Mikko voi sitten tehdä uuden kasin siihen, kun lähtee kohta laskeutumaan. Joo, kyllä, ja tekeekin. Hyvä. Kyllä koulutus on mennyt hienosti perille. Siellä alhaalta pistettiin prusiikilla lakki kiinni ja sieltä on lähetetty virvoikkeita. Joo. En tiedä, olisiko se pitänyt tupata. Voi nostaa.
Miksi sua jännittää tänne homma? Miksi täytyy chikaari olla suussa? Näin. Jumala. Odotetaan he. Kai tulee komeesti. Ei oot mikään. Onks Holiday? Eiks tullu muuten Jere komiasti perkele? Mikäs toi mikselillä on? Tässä ei ainakaan näy. Jos se olisi niinku tullut, niin se olisi varmaan tässä jossain. Ei kyllä näy mitään kuvassa muuta kuin toi valkea. Ja me ollaan ihan hiljaa täällä. Joo. Tulee ihan helvetin hyvää otosta. No, onpas akku aika finaalissa. Kotia kohti mennään.